vuoksi sen, että tämä tilaisuus on avoin, eli langoilla on kutsuttu muitakin kuin säätiön jäseniä tutustumaan Talonpoikaiskulttuurisäätiön toimintaan ja talonpoikaiskulttuurin tärkeisiin aiheisiin. Ennen kuin lähdetään liikkeelle tämän varsinaisen ohjelman kanssa, niin muutama tällainen käytännön ohje, jotka varmaan teille tulleet webinaareista jo tutuiksi, eli pidetään mikrofonit poissa päältä hälyn välttämiseksi ja puheenvuoroja voidaan käyttää, mutta niistä olisi hyvä jättää puheenvuoropyynnöt chattiin, jota sitten säätiön asiamies Maija Mäki ja minä pyrimme seuraamaan ja minä jaan täältä sitten pyyntöjen mukaan puheenvuoroja ja silloin mikrofonin voi startata ja käyttää oman puheenvuoronsa. Tietenkin toivotaan, että puheenvuorot on suhteellisen tiiviitä ja lyhyitä, jotta tämä suhteellisen tiukka aikataulu saadaan pidettyä. Sama toive koskee tietenkin sitten myöskin kaikkia esiintyjiä tässä webinaarissa, että toivotaan, että kaikki noudattavat ennalta sovittuja aikataulurajoja, jotta pärjätään. Tarvittaessa täältä sitten erotuomarin pilli saattaa soida, eli tällainen mahdollisuus on olemassa. Ja nyt eletään näköjään keskellä syysmyrskypäivää, eli erilaisia teknisiä ongelmia voi tulla, niin pidetään pää kylmänä. Ja tällainen käytännön vinkki sitten, että jos näyttää siltä, että äänen laatu alkaa heiketä joko lähetyksessä tai vastaanotossa, niin kameran pois päältä kytkeminen voi siinä tilanteessa auttaa. Mutta lähdetään sitten sen kummemmitta liikkeelle tämän tilaisuuden ensimmäisellä osiolla. Tahtoisin toivottaa tervetulleeksi säätiön jäsenen filosofian tohtori Ilkka Herlinin. Hänhän on siis paitsi säätiön jäsen, niin historian tutkija, pörssiyhtiön hallituksen puheenjohtaja, mutta myös maanviljelijä ja tunnettu ympäristökeskustelija, on ollut perustamassa Elävä Itämeri-säätiötä ja myöskin yhtiöitä, jotka toimii tällaisen regeneratiivisen maanviljelyn puolesta. Aiheeksi me ollaan Ilkalle annettu talonpoika kestävän kulttuurin rakentajana, pyydetty häntä piirtämään puheenvuorossaan vähän kaarta perinteestä tulevaisuuteen ja kuunnellaan Ilkan puheenvuoro ja puheenvuoron aikana voi laittaa kommentteja tai puheenvuoropyyntöjä chattiin. Ilkan puheenvuoron jälkeen on aikaa lyhyelle keskustelulle, joten tosiaan laittakaa niitä puheenvuoropyyntöjä chattiin. Mutta lähdetään liikkeelle Ilkan puheenvuorolla. Ilkka Herlin, ole hyvä. Kiitos Ilkka ja kiitos kutsusta tähän webinaariin ja hyvää päivää kaikki talonpoikaiskulttuuriystävät. Tuossa todellakin todettiin tämä aihe, mikä mulla on ja mulla on ehkä siinä pikkusen perinnettäkin, olihan mun isoisäni perustamassa aikanaan talonpoikaiskulttuurisäätiötä 1930-luvulla ja siitäkin syystä suostuin ilomielin tähän tehtävään. Se on sitä paitsi tullut ympäristötyössäkin mulle uudelleen tärkeäksi tämä asia viimeisten vuosien aikana ja siitä haluaisin lautua pari sanaa. Mulle on käynyt ilmi, että talonpoikaiskulttuuri on ollut osa suomalaista kestävää kulttuuria jo pitkään. Kestävyys tietenkin vaihtelee ajankohtien mukaan. Että se, mikä vielä eilen näytti parhaalta mahdolliselta ja viisaammalta ratkaisulta, ei välttämättä sitä tänä päivänä ole, ja se pitää aina ottaa huomioon, kun näistä asioista puhuu. Jos nyt mennään vaikka kaunokirjallisuuden kautta tähän teemaan sillä tavalla, että kaunokirjallisuus heijastelee niitä arvoja, mitä yhteiskunnassa vallitsee, niin
kaksi ihan keskeistä teosta, joita meillä suomalaisilla on niin kuin meidän identiteettiä luomassa, niin oikeastaan käsittelee talonpoikaiskulttuurin vaikutuksia ennen ja nyt. Mä tarkoitan tässä Aleksis Kiven 7 veljestä ja sitten toisaalta Väinö Linnan Täällä Pohjan tähden alla trilogiaa. Niissähän on yhdistävänä tekijänä se, että jos nyt lähdetään vaikka Linnasta liikkeelle, niin kirjakin jo alkaa sillä, että siinä sanotaan, että alussa oli Suo, Kuokka ja Jussi. Jussihan oli innovaattori. Hän keksi, että kun yhden pappilan suon yhtä kohtaa sopivasti kuokkii, niin sitä saadaan aika tehokkaasti kuivattua ja saadaan tehtyä siitä peltoa. Ja Jussi, joka oliko hän nyt muonamies muistaakseni vai renki pappilassa, kykeni tällä, sitten kun hän sai tämän oikeuden kuokkia sen suon, niin kykeni nostamaan itsensä sosiaalisesti aivan uuteen asemaan kovalla työllä ja innovaatiolla. Ja hän pelasti itsensä myöskin nälkärajalta, se pitää muistaa. Ja sillä tavalla tämä niin kuin suon kuivaaminen on yksi suomalaisen kulttuurin semmoinen keskeinen tekijä. Mutta sitten yhtä usein kuin tähän Jussiin, niin ei kiinnitetä huomiota siihen, että 7 veljeksessä sama teema oli oikeastaan keskeinen. Veljekset ei kyennyt sopeutumaan staattiseen yhteiskuntaan, vaan he kaipasivat siitä pois omilleen ja pakenivat sitten Impivaaraan, niin kuin hyvin muistamme. He olivat kuitenkin niin kuin yllättävän taitavia selviytyjiä. He osasivat rakentaa, metsästää, viljellä maata. He osasivat vanhan maanviljelykulttuurin, mutta myös uudistivat maanviljelykulttuuria. Veijo Meri on tämä huomannut Aleksis Kiveä käsittelevässä kirjassa. Veljeksethän Impivaarassa joutui pahaan tilanteeseen, kun ne velkaantui tapettuaan kartanon härjät, niin jollakin tavalla piti maksaa tämä homma. He älysivät, että he voivat kaskeamalla luoda itsellensä varallisuutta, ja se oli sitä vanhaa kulttuuria. Mutta mikä tärkeintä, niin he huomasivat, että he voivat suota kuivaamalla luoda itsellensä paremman maataloustulon. Ja tästä Veijo Meri nimenomaan sanoi, että tämä oli suurta ja sillä he veivät itsensä tällä suon kuivaamisella yhteiskunnan eturiviin. Ja näinhän se olikin. He saivat rahaa ja he saivat mahdollisuuden palata yhteiskuntaan. Mutta se, mitä tietenkään ei 7 veljeksessä kuvata, on se, että miten näiden veljesten lapsille olisi käynyt. Hehän kaikki löysivät paikkansa enemmän tai vähemmän Toukolan kylässä. Mulla on tullut mieleen semmoinen juttu, että tämä Koskelan Jussi olisi voinut ihan hyvin olla, niin kuin Spede-elokuvassa, noin 7 veljeksen poika, koska sosiaalista, tai siis väestön kasvu oli siinä määrin hurjaa tuohon aikaan Suomessa, että ihmisiä väistämättä putosi nälkärajalle vakiintuneistakin olosuhteista. Ja Jussi oli sitten yksi sellainen, joka kykeni itsensä, niin kuin mä äsken sanoin, niin kamppailemaan takaisin niin kuin nousevaan sosiaaliseen virtaan ja ennen kaikkea huolehtimaan itsestään ja perheestään. Ja nämä tekijät on suomalaisen kulttuurin perustekijöitä, talonpoikaisuutta sen parhaassa muodossa. Harvemmin sitten tullaan ajatellaksi sitä, että sehän on tapahtunut hirvittävän suurella tämän nousu niin hiilipäästöllä, kun soita on kuivattu ja ne on saatu kasvamaan hyvin. No, nykyään soiden kuivaaminen tiedetään, että se on yksi keskeinen ilmastonmuutoksen aiheuttaja ja sen merkitys itse asiassa niin kuin kasvaa koko ajan, kun fossiiliset polttoaineet on yksi ongelma, mutta toinen on maankäytön muutos, jossa soista ja ylipäänsä maaperästä vapautuva hiili, niin sen merkitys
ymmärretään yhä suuremmaksi ja suuremmaksi. Suomestakin on viety tätä osaamista hyvällä tahdolla esimerkiksi Indonesiaan, jossa on opetettu ihmisiä ojittamaan soita, kuivaamaan niitä ja luomaan sinne palmuöljyplantaaseja ja niin edelleen. Ja ihmiset ovat nousseet köyhyys- ja nälkärajalta ja saaneet itsellensä elannon. No, tämähän on nykyaikana yksi suurimmista sitten hiilidioksidilähteistä, tämä Indonesian ja muutenkin tuo Kaakkois-Aasian palmuöljyplantaasit ja maiden, voi sanoa, ryöstöviljely. Kukapa tässä on sitten heitä siitä kritisoimaan loppuun. Itse olemme tehneet ihan saman ja hyvässä tarkoituksessa. Ja me suomalaiset kyenneet tältä pohjalta luomaan ihan yhden maailman johtavista kulttuureista monellakin mittarilla mitattu, mikä on ihan ällistyttävä saavutus sinänsä. Tällä meidän tekemällä paikallisella työllä on monta globaalia ulottuvuutta. Voi oikeastaan sanoa, että tämä ruoantuotanto laajasti ottaen on tämmöinen keskeinen hiilipäästöjen lähde ollut jo vuosituhansia, ja se on kulkenut käsi kädessä maatalousteknologian kehityksen kanssa. Siitä saakka, kun opittiin jalostamaan peltokasvit, vehnä, maissi ja niin edelleen, ja ennen kaikkea kun keksittiin ruveta muokkaamaan maata, niin kulttuurit ovat nousseet ja kaatuneet tämän metodin mukana. Ensin viljely on tuottanut ylijäämää, jolla kulttuurit on saatu nousuun, mutta sitten maata muokkaamalla ja viljelemällä ja ylilaiduntamalla, niin ruoan lähteet on onnistuttu myöskin tuhoamaan. Ja kulttuureita on romahtanut tästä syystä, vaikka kuinka monia menneisyydessä. Itse asiassa tänä 8000 vuotena suurin piirtein, kun maata on viljelty, niin me ollaan menetetty 5 miljardia hehtaaria peltoa. Saman verran kuin meillä on nyt viljelyksessä tällä hetkellä globaalisti. Ja nytkin tämä, mikä on tällä hetkellä viljelyksessä, niin menettää nopeaa tahtia omaa hiilivarastoaan ilmaan ja vesistöihin. Eli me ollaan nyt tavallaan, meidän kulttuuri on samassa tilanteessa kuin moni muu kulttuuri meitä aikaisemmin, eli maaperän hiilikato on johtamassa katastrofiin. Tämä nyt erottaa näistä aikaisemmista kulttuureista tämän meidän nykytilanteen se, että tämä on globaali ongelma ja tämä on niin kuin tapahtunut verrattoman nopeasti teknologian kehityksen seurauksena. Eli väestönkasvun ja uusien teknologioiden dialektiikka on niin kuin kiihtynyt äärimmilleen. Tämä on tapahtunut, voi sanoa, 200 vuodessa, kun tiede lähti liikkeelle vauhdikkaasti modernina aikana ja siitä rupesi tulemaan sovelluksia 1800- ja 1900-luvulla. Ja ne on sitten erityisesti, en nyt mene syvemmälle tähän aikapulan takia, niin erityisesti toisen maailmansodan jälkeen johtanut tämmöiseen teolliseen ruoantuotantoon paremminkin kuin maatalouteen. Ja nyt jos ajatellaan, että voi sanoa, että Suomessakin ennen toista maailmansotaa oli talonpojan voittokulku parhaimmillaan, ja tämä suomalaisenkin kulttuuri perustuu aika pitkälle, mitä mä äsken sanoin, niin toisen maailmansodan jälkeen niin talonpoika on kyllä joutunut rattaaksi tällaiseen ruokateollisuuteen. Ja talonpoika menettää kaikkialla tällä hetkellä asemiaan sen takia, että hänestä on tullut vain osa isoa teollisuutta, jolla tuotetaan ruokaa varsin kestämättömin tavoin. Tässä on lannoite, torjunta-aineteollisuus ja ruokateollisuus, erityisesti lihantuotanto, ovat tämmöisiä, jotka pitävät tätä nykyjärjestelmää pystyssä. Tietenkin maataloustuet on siinä ihan olennaisessa osassa. Saadaan pidettyä tai siirrettyä oikeastaan ohjattua varoja tähän teollisuuden muotoon.
Viljelijällehän siitä jää maataloustuista missä tahansa, missä niitä maksetaankin, niin päivä päivältä vähemmän. Vaikka yksikkökoot kasvaa ja näin tehokkuus viljelyssä kasvaa, niin kuitenkin kannattavuus koko ajan heikkenee. Se tapahtuu joka puolella ja viljelijän asema samalla heikkenee. Mutta ei tässä pelkästään viljelijän asema heikkene, vaan ympäristö myöskin. Maaperä, niin kuin tuossa jo kuvasin, köyhtyy, vesistöt pilaantuvat, rehevöityvät, niiden ekosysteemit muuttuvat yksipuolisemmiksi. Ilmasto lämpenee siihen mittaan, että me nytkin voimakkaita muutoksia. Tämä myrskykin, mikä tällä hetkellä on, niin kyllä nämä tuulet on Suomessa koventunut, ja se varsinkin nämä on niin kuin lämpimän ilman myrskyjä, että tämä on jokseenkin uudenlainen ilmiö, että marraskuussa 10 asteessa, niin täälläkin meillä puhaltaa 22 metriä. Ruokahan on halpaa ja se mahdollistaa sitten suurkaupunkien olemassaolon. Ruokahan on siksi halpaa, koska ei tarvitse maksaa näitä niin sanottuja ulkoiskustannuksia, mitä tämä teollisuus aiheuttaa, eli tätä ympäristötuhoa. Tässä on olennaista se, että tämä suurtuotanto ja suurkaupungit on pari. Niitä ei voi oikeastaan kuvitellakaan ilman toisiaan. Ja kaupungit kasvaa ja suurtuotanto niin kuin laajenee, ja se tekee koko ajan talonpojan aseman vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Jos katsoo jonnekin Afrikkaan, niin sieltähän ihmiset joutuu koko ajan muuttamaan kaupunkeihin, koska eivät he pysty pitämään tuotantoa yllä niin kuin halventuvan ruoan paineessa. Ja onhan tämä tapahtunut kaikkialla muuallakin. Kumma kyllä, niin etujärjestöt on muuttunut, ei aja enää oikeastaan talonpojan asiaa eikä tuottajan asiaa, vaan paremminkin tämän teollisuuden, joka tästä hyötyy tästä toiminnasta. Suomessakin aivan viimeistä kappia tässä lyötiin lukkoon, niin oikein tyytyväisenä ilmoitettiin MTK:ssa, että ei tarvitse välittää ympäristöstä, että pinta-alatuet jatkuu ennallaan ja ehkä vielä vähän paraneekin, kun ympäristöpanostukset vähenee. Tämähän nyt on aika lyhytnäköistä ajattelua tietenkin ja tulee johtamaan tämän kierteen pahenemiseen, mistä mä äsken puhuin. Mutta hyvä uutinen on se, että asiat voisivat olla toisinkin, jos lähdettäisiin siitä, että talonpoika pyrkisi parantamaan sitä omaa tärkeintä tuotantovälinettä, eli maaperää, lisäämällä sinne hiiltä. Silloin tuotantokapasiteetti paranisi, ympäristö voisi paremmin ja talonpojan tulos paranisi. Samalla ympäristö paranisi siis ilmaston osalta, vesistöjen osalta ja näiden väistämättömän niin kuin kumppanin biodiversiteetin osalta. Tätä mä pitäisin uutena kestävänä talonpoikaisena kulttuurina. Eli palattaisiin paremminkin elämään luonnon ehdoilla ja samalla parannettaisiin omaa asemaa, vähennettäisiin riippuvuutta tästä teollisuudesta, jonka rattaaksi viljelijät ovat joutuneet. Suuresti ottaen tämä ongelma johtuu siitä, että ihminen on ylentänyt itsensä niin kuin luonnon yläpuolelle. Se on modernissa kulttuurissa. Sitähän nyt ei yleensä tapahtunut ennen modernia aikaa. No, tästä on esimerkkejäkin olemassa. Tässä voidaan onnistua. Itämerityössä perustimme vaimoni Saara Kankarinnan kanssa tämmöisen Carbon Action-hankkeen suomalaisten huipputiedemiesten ja naisten ja maanviljelijöiden kanssa, jossa nimenomaan huipputiede ja viljelijät kohtaavat ja tutkitaan menetelmiä, miten hiili sitoutuu maaperään, kuinka hyvin se pysyy siellä ja kuinka viljelijä voisi tällä hiilensidontatyöllä ansaita. Ja meillä on siinä mukana nyt 120 viljelijää, Helsingin yliopisto, Ilmatieteen laitos, Tampereen yliopisto ja monia muita laitoksia ja tutkijoita. Ja tämä on ollut siis todella hyvä menestys nimenomaan viljelijöiden keskuudessa, jotka on mukana. He ovat tuoneet sen ilmi, että tämä on kerrankin sellainen tilanne, jossa tapahtuu jotain progressiivista ja semmoista, joka vie asiaa eteenpäin ja josta voi olla ylpeä heidän omassa työssään. Ja tämä nyt oikeastaan ilmentää parhaiten sitä, että meillä on mahdollisuus uudenlaiseen
kulttuurin talonpoikaiston piirissä ja kaikki työ pitäisi tehdä sen eteen, että tämä asia menisi eteenpäin, niin silloin me nähtäisiin kyllä myöskin arvostuksen kasvu laajemmin yhteiskunnan piirissä viljelijöitä kohtaan, kuin myöskin, niin kuin todettu, niin parempi ympäristö ja tulevaisuus meille kaikille. Mä sanon tässä vielä lopuksi, että samahan pätee ei pelkästään maatalouteen, vaan myös metsätalouteen. Eli hiilikato metsistä nykyisellä menetelmällä, metsätalousmenetelmällä on ihan valtava ja sillä on huomattava merkitys niin ilmaston tuhoutumisessa kuin vesistöjenkin tuhoutumisessa. Ja tässä voitaisiin aivan samalla tavalla kuin maataloudessakin niin yksinkertaisesti mennä uuteen talousmalliin, jossa maaperän hiiltä lisättäisiin eikä sitä vähennettäisi. Se johtaa samalla tavalla parempaan taloudelliseen tulokseen ainakin tuottajan kannalta. Selluteollisuudesta en ole niin varma. Mä olen huomannut, että kaikkea muuta Suomessa on kritisoitu selluteollisuuden yhteydessä paitsi kuitupuun hintaa, että siihen tuntuu ostaja olevan kyllä tyytyväinen, ei niinkään myyjä. No nyt mä olen käyttänyt tässä aikaa sen verran, että toivoisin, että keskustelullekin jää jokunen minuutti. Kiitoksia. Kiitos Ilkka. Mennään tähän keskusteluosioon. Täältä on tullut sulle kysymys Antti Luomalalta, joka kuuluu niin, että kumpi on mielestäsi tulevaisuudessa tärkeämpi trendi, automaatioon ja mittakaavaan perustuvan teollisen ruoantuotannon tekninen optimointi vaiko hajautetun pienimuotoisen ja enemmän työtä vaativan talonpoikaisuuden uusi nousu? Saatko tuosta kiinni? Sain kiinni. Minusta mä vastasin siihen jo, että mä pidän aivan välttämättömänä sitä talonpoikaisuuteen perustuvan niin kuin viljelymallin paluuta. Sen merkitys on yllättävän suuri globaalisti, kun taas tämä automaation perustuva teollisuuden viilaus, niin se on tulossa kyllä tiensä päähän, ei sille mahda mitään. Että kaikki mittarit viittaa siihen, että meillä olisi oikeastaan kiirekin saada tätä muunnettua takaisin vanhaan malliin tätä maataloutta, ja siihen tarvittaisiin niin julkista kuin yksityistäkin yrittelijäisyyttä. Tuohon vähän niin kuin jatkokysymys multa, niin sä puhuit tuossa useampaan otteeseen siitä, että tarvittaisiin oikeastaan jonkinnäköistä talousjärjestelmän rukkausta, ja varmaan yksi syy, miksi me ollaan maailmanlaajuisesti menty tällaiseen tehomaatalouteen, joka eittämättä niin on aiheuttanut ympäristölle vakaviakin ongelmia, niin on ollut se, että väestö kasvaa ja se pitää jollain tavalla ruokkia, eli se, että millä sitten huolehdittaisiin siitä, että ruokaa riittää riittävän halvalla, että onko sulla mielessä niin kuin joku laajempi talousjärjestelmän rukkaus, millä tämä etenisi, vai mikä on se sisäänajoreitti tähän talousjärjestelmään? Tarvitaanko me vallankumous, vai onko olemassa fiksuja mekanismeja, jolla tämä hoidetaan? Mä viittasin tuossa teknologian ja väestönkasvun dialektiikkaan. Tätä keskustelua on käyty jo hyvinkin 250 vuotta. Eli on nähty se, että väestö kasvaa ja tarvitaan uudenlaisia teknologioita, että väestö saataisiin ruokittua. Ja sitten kun uusia teknologioita on tullut, niin se on aina ollut sysäys sitten yhä suurempaan väestön kasvuun. Ja jälleen on pitänyt keksiä uusia teknologioita. Mutta ja näin se on mennytkin, ja on saatu sitten tietenkin valtavia ihmismääriä pelastettua nälästä ja kurjuudesta ja myöskin hyvinvointia saatu luotua, niin kuin esimerkiksi Suomi on äärimmäinen esimerkki. Mutta nyt me aletaan olemaan niillä äärirajoilla, että meidän pitäisi tämä dialektiikka kääntää niin kuin luonnonmukaisempaan suuntaan ja lähteä viljelemään enemmän luontoa kunnioittaa. Ja vallankumouksiin mä en tässä usko. Paradigman muutos olisi ehkä parempi sana. Eli meidän pitää tämä järjestelmä muuttaa omin toimin ilman vallankumousta siihen, että me säästää luonnonvaroja ja pystytään hiiltä maaperää sitomalla, panna vesitalouskuntoon, torjumaan ilmastonmuutosta, parantamaan satoja ja niin edelleen. Ei me tietenkään selvitä tästä asiasta ilman keinolannoitteita tai torjunta-aineita tai kyntämistä, mutta se mitä pitäisi tehdä niin on minimoida nämä ja maksimoida sitten
hiilen sitomiseen perustuva maatalous. Ja tämmöinen niin kuin vähittäinen, mutta mahdollisimman nopea muutos regeneratiiviseen viljelyyn on kyllä aivan välttämätöntä. No, jatketaan noista keinoista sitten vielä pari sanaa. Eli täällä Olli Ojanen kysyy sulta, että mitä mahdollisuuksia olisi biohiilen tuotannolla ja käytöllä maatalouden kohentamisessa? Biohiili, meillä on itsekin Kvidian maatilalla kokeilussa ja se toimii kyllä. Biohiiliähän on monenlaisia ja ne on niin kuin hyviä tämmöisiä bakteerien, mikrobien koteja ja veden sitoja maaperässä. Se on ihan kiistatonta. Niiden toiminta on ehkä, ne toimii paremmin lähempänä päivän tasaa ja missä aineen kierto on nopeampi johtuen suuremmasta lämmöstä, auringon määrästä ja niin poispäin. Mutta se, mikä niissä ehkä on merkityksellisintä, niin nehän on aina osa prosessia, niin kuin useimmiten sivutuote vaikkapa lämmöntuotannossa. Että se pitää aina kalkyylissä ottaa huomioon, että miten biohiiltä valmistetaan, mihin se muu osa siitä tuotannosta, kun muuta biohiilestä jotakin muuta, miten se kokonaistase siinä toimii. Joo, mennäänkö vielä takaisin tuohon oikeastaan ihan alkuun, mitä sä lähdit liikkeelle Suosta, Kuokasta ja Jussista ja seitsemästä veljeksestä ja kuvasit hienosti talonpoikaista henkeä. Ja varmaan on niin, että jos näihin haasteisiin halutaan pureutua, niin ongelma on globaali. Niin mikä sun arvios on, että elääkö niin kuin eri puolilla maailmaa edelleen niissä ihmisissä, jotka elää maaseudulla ja harjoittaa maataloutta, niin elääkö niissä tällainen samankaltainen henki vielä, jossa niin kuin, tavallaan se suhde luontoon ja luonnonsuojeluun on kuitenkin aika käytännöllinen ja järkevä ja eteenpäin vievä, että onko sun mielestä tavallaan mahdollisuus tällaiselle kehitykselle, mitä sä kuvaat, tällaisessa kulttuurisessa mielessä olemassa siellä taustalla, koska se varmaan on välttämätöntä, jos tällainen käänne parempaan haluttaisiin saada aikaiseksi. No, tämä Carbon Action, joka me ollaan perustettu, niin sehän on ainutlaatuinen malli maailmassa sinänsä, ja siinä on nyt 120 viljelijää. Sehän ei ole hirveän paljon, mutta se on niin kuin osoitus siitä, että voidaan tehdä myönteistä ja positiivista ja todella, että se konkreettisesti ihmiset niin kuin ottaa sen vastaan ja rupeaa toimimaan sen mukaisesti ja se on niin kuin kaikille hyväksi. Mutta näitä hiiliviljelyoperaatioita on paljon jo maailmalla ja kyllä ne tulokset on aika tavalla samansuuntaisia, että ne tuo sitä hyvää kyllä tyydytystä työstä ja parempaa tulosta viljelijöille ja ympäristölle, niin mä en oikeastaan näe mitään estettä, miksei tämä liike voisi niin kuin levitä laajemminkin, mutta se vaatii tosiaan, niin kuin mä sanoin, se vaatii julkista tukea, koska maatalous on siitä kuitenkin riippuvainen, tai jos ei nyt tukeakaan, niin kannustimia ja ennen kaikkea sitten luopumista tästä vanhankantaisesta järjestelmästä, joka nyt kulkee viimeisiä voittokulkujaan, niin se pitäisi vaan vapauttaa se ihmisten luovuus tähän hommaan, niin se lähtisi parempaan suuntaan. All right. Suurkiitos Ilkka tästä puheenvuorosta ja jäädään miettimään tätä, mitä sä puhuit ja katsotaan, että jos Talonpoikaiskulttuurisäätiö saisi joskus kehitettyä jotain myöskin tämän aiheen ympärillä. Me ei olla juurikaan tuohon maatalouteen puututtu, mutta saattaa olla, että siihen olisi ihan hyvät aiheet olemassa. Mutta suurkiitos tästä puheenvuorosta. Kiitoksia. Mä olen mielelläni mukana kehittämässä tämmöisiä muotoja ja tiedän, että siellä on muitakin, joilla haluaa tähän suuntaan. Yes, kiitoksia. All right. Hyvä. Kiitoksia ja mä lähden tästä muihin hommiin. Yes, päivänjatkoja. Joo, moi vaan. No niin, kiitokset Ilkalle ja jatketaan sitten eteenpäin webinaarin osio 2 ja nyt on
tarkoitus sitten keskustella oikeastaan siitä, mitä Talonpoikaiskulttuurisäätiö tekee ja mitä sen pitäisi myöskin tehdä. Siihenkin on mahdollisuus, eli voi jättää kommentteja ja puheenvuoropyyntöjä myöskin chattiin. Ja ideana on nyt sitten, että nyt seuraisi 5 aika tiivistä esityspakettia niistä ajankohtaisista hankkeista, joita Talonpoikaiskulttuurisäätiö tekee. Niitä voi kommentoida ja esittää näkemyksiä, ja sitten säästetään keskustelu sillä tavalla loppuun, että siinä on mahdollisuus myöskin ihan käyttää puheenvuoroja sieltä lankojen ylitse. Mutta lähdetään tämän osion kanssa liikkeelle ja puhutaan ensin maaseudun perinteisestä rakentamisesta. Eli säätiön pitkäaikaisin toimintamuotohan on ollut perinteisen maaseuturakentamisen huomioiminen ja tämä kilpiraatitoiminta. Ja nyt seuraavaksi Kilpiraadin puheenjohtaja, arkkitehti Raija Seppänen kertoo, että mitä tälle kilpiraatityölle kuuluu. Ole hyvä, Raija. Joo, kiitoksia. Kilpiraati käsittää lisäkseni 4 jäsentä, joista 2 uutta tässä kohtaa esittäytyvätkin. Kuten Ilkka sanoi, niin kilpiä on pitkään jo jaettu, noin 600 kappaletta, ja me jaamme myöskin kunniakirjoja nykyisin. No mitä se on se talonpoikaisuus rakentamisessa? Äsken tuli hyvin esille se, miten talonpoikaisuus uusiutuu ja katsoo vähän niin kuin, että kelpaako se vanha. Sama on tässä rakentamisessa, että aikanaan rakennukset tehtiin paikkaansa, ne tehtivät tiettyyn toimintaan, mutta tämä talonpoikaisuus tarkoittaa sitä, että ne ovat kyllä aika hyvin mukautuneet vuosikymmenten saatossa aina erilaiseen käyttöön. Eli tämmöinen kekseliäisyys, kierrätys, uusiokäyttö on ollut kunniassaan, mutta niitä olennaisia piirteitä on usein säilytetty kaikissa muutoksissakin. Rakennukset on osa sitä maaseudun historiaa ja ne on ainutkertaisia. Ja tämä kilpi on katsottu, että se on tällainen kunnia-asia talolle. Kilpeä voi hakea. Meillä on tuossa jossain seuraavan sivun, niin siinä on nettilinkit kilven hakemiseen. Myös kunniakirjoja voi hakea tästä samasta osoitteesta. Kilpi, joka näkyy tässä, on 250 € arvoinen ja postitukset päälle. Te itse voitte hakea sitä, kotiseutuyhdistys voi hakea, perhe voi hakea, se on helpoksi tehty. Ottaa yhteyttä sihteeriin, meihin raatilaisiin, ja siitä se lähtee. No, kohteen osalta on kuitenkin muutama seikka, eli se on maaseudulla, maaseutumaisessa ympäristössä sijaitseva maatilan, muun maaseutuyrityksen tai tämmöisen pienteollisuuden rakennusryhmä. Me arvioimme hakemuksen perusteella, katsotaan, että se sopeutuu ympäristöön, että rakennusaika ja tapa on tunnistettavissa, on huolehdittu niin sanotusti nurkista. Kaiken ei tarvitse olla viivasuorana ja viimeisessä kuosissa, vaan että semmoinen normaali hoito on ymmärretty. Ja siinä tulee sitten tasapainoinen ympäristö muuhun ympäristöön myöskin katsottavaksi. Kun me ollaan sitten arvioitu tämä, niin ilmoitetaan hakijalle. Ja hakija sitten yleensä kesäisin jonkun sukujuhlan tai muun yhteydessä tämän juhlavan naulauksen suorittaa. Me voimme tulla sinne säätiöstä niin kuin edustajaksi mukaan, mutta pienen puheen kanssa, mutta myöskin ihan perhepiirissä tai siinä yhdistyksen, kuka sen on esittänyt sen juhlassa, tämä voidaan tämä naulaaminen tehdä. Eli kaikki kuulijat, ja kello on hyviä kohteita silmissään, hakekaa kilpeä. Kiitos. Kiitos, Raija. Kerrotko vielä ihan konkreettisen esimerkin sellaisesta kilpikohteesta,
joka on tehnyt juuri sinuun lähtemättömän vaikutuksen? No voisi sanoa, että jokainen niistä on kyllä lähtemätön vaikutus, koska ne on tosiaan tällaisia, että niissä on sitä vanhaa käsityötä, vanhaa puurakentamista tai tiilirakentamista, siis että pihapiirit on aivan uniikkeja erilaisia, musta ne on tosi hienoja, mutta yksi kesä sitten oli tuolla Ruokolahdella tällainen 3 sisaruksen, joista nuorinkin taisi olla 80-vuotias, niin heidän työnsä, eli he rupesivat tuossa eläkkeelle jäätyä muissa ammateissa toimittua niin kunnostamaan 1700-luvun kotipihaansa. Ja se oli heidän uhrautumisensa ja innostuksensa siihen työhön siinä vaiheessa elämää oli kyllä hyvä muistutus meille, että koskaan ei ole liian myöhäistä huomata ympäristönsä arvoja. Kiitos. Ja tosiaan niin kuin Raija sanoisin, tämä Kilpiraati on 5-jäseninen asiantuntijaryhmä ja lisäksi Kilpiraadilla on sihteeri ja niin kuin Raija mainitsi, niin me ollaan saatu myöskin uusia henkilöitä tähän näin mukaan ja mä pyytäisinkin sitten seuraavaksi, että jos Kilpiraadin uusi sihteeri Josefine Sturholm ja Kilpiraadin uusi jäsen Matti Mäkelä voisi kertoa itsestään muutaman sanan, keitä te olette ja mitä te tuumaatte Kilpiraatiin mukaan tulemisesta. Mutta jos vaikka Josefine aloittaa, ole hyvä. Kiitos. Joo, nimeni on Josefine Sturholm ja olen Kilpiraadin vasta nimitetty sihteeri. Ja olen kotoisin Pohjanmaalta, Pietarsaaresta, joten tämä talonpoikaisympäristö on minulle hyvin tuttu. Ja nykyään asun kuitenkin Helsingissä, koska opiskelen Aalto-yliopistossa arkkitehtuuria. Ja olen maisteritason loppuvaiheessa ja pääaineeni on arkkitehtuurin historia. Ja opintojeni yhteydessä olen joutunut pohdiskelemaan rakennuksien eri historialliset arvot ja näkemyksiä siitä, että miten vanha talo tulisi lähestyä ja ottaa huomioon. Ja nyt säätiön puitteissa toivon saada lisäkokemusta ja tietoa siitä aiheesta. Ja kuten aiemmin sanoin, olen tässä tilaisuudessa Kilpiraadin sihteerinä ja minun voi ottaa yhteyttä, jos on kysymyksiä tai muuta asiaa Kilpiraadille. Ja yhteystietoni ovat tulossa säätiön verkkosivuille ja silloin voi lähettää sähköpostia tai sitten soittaa suoraan minulle suomeksi tai ruotsiksi, jos tarvetta ilmestyy. Ja koska olen niin uusi tässä säätiössä, niin saattaa olla, etten heti tiedä kaikkea, mutta selvitän asian parhaimman kykyni mukaan. Kiitos paljon. Suuri kiitos, Josefine. Kuulostaa hyvältä. Matti, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Olen Matti Mäkelä Lapualta ja Kilpiraadin uusi jäsen. Teen kansatieteen oppiaineeseen artikkeliväitöskirjaa pohjalaistaloista ja ohjaajani Pia Ulsson taitaa olla myös tässä tilaisuudessa. Toimin tohtorikoulutettavana Seinäjoella Helsingin yliopiston Ruralia-instituutin aluehistorian tutkimusryhmässä, jota johtaa toinen ohjaajani Sulevi Riukulehto. Ryhmässämme olen mukana erilaisissa historiaan ja kulttuuriperintöön liittyvissä tutkimushankkeissa. Olen syntynyt Kaustisella mahdollisen tulevan maailmanperintökohteen eli kaustislaisen pelimannikulttuurin pariin. Edellisen kerran olen ollut talonpoikaiskulttuurisäätiön tilaisuudessa 1990-luvun lopussa, jolloin olimme ystäväni kanssa Kekrijuhlassa soittamassa kaustislaista kansanmusiikkia. Talonpoikaiskulttuuri ja sen alueellinen rikkaus on kiinnostanut minua aina. Ja rakennusperinteen pariin minut johdatti lopullisesti eräs purkuuhan alla ollut pohjalaistalo, jonka siirsimme kodiksemme vuosina 2005-2008. Sen myötä olen ajautunut myös viimeisimpien tutkimusaiheideni pariin, joita ovat pohjalaistalojen liuhaseinäisyys ja pohjalaistupien kattorakenteet. Ja olen vakuuttunut siitä, että perinteisellä puurakentamisella on valtavasti annettavaa 2000-luvun ekologiseen rakentamiseen. Ja
kiitän jäsenyydestä Talonpoikaiskulttuurisäätiössä. Kiitos Matti ja tervetuloa mukaan. On loistavaa saada henkilö, jolla pysyy kädessä sekä piilukirves että jousi samaan aikaan. Mennään sitten eteenpäin ja Matti Mäkelä tuossa mainitsikin Kekri-perinteen ja Kekri-juhlissa soittamisen, niin edetään sitten Kekri-aiheeseen, eli tämän Kekri-perinteen uusintaminen on ollut tärkeä osa Talonpoikaiskulttuurisäätiön toimintaa viimeisten ainakin 10 vuoden aikana, ja me ollaan pantu siihen paljon aikaa, vaivaa ja resursseja, ja ollaan yritetty levittää tietoisuutta Kekri-juhlavietosta, mutta sitten myöskin levitetty Kekri-tietoisuutta kouluihin, päiväkoteihin, ja tuotettu myöskin aikoinaan lastenkirjallisuutta ja muuta vastaavaa. Nyt tänä vuonna me päätettiin Talonpoikaiskulttuurisäätiössä keskittyä juhlien ruuan sijaan neuleisiin, joissa säätiön jäsen ja meidän säätiön Kekri-lähettiläs Anna Rauhala on huippuasiantuntija, ja Anna oli tässä meillä tämän Kekri-neule-hankkeen toteuttajana, ja mä pyytäisin, että jos Anna voisi nyt kertoa, että mitä tapahtui, miksi ja miten meni. Joo, kiitokset. Mä laitan täältä tämän jakoon. Joo, tosiaan oli kiva olla tänä vuonna Talonpoikaiskulttuurisäätiön Kekri-lähettiläänä, ja tämä neule-asia oli siinä niin kuin tämmöisenä tehtävänä. Ja tosiaan voidaan ajatella, että miten käsityöt ja Kekri liittyy yhteen, mutta niihin aika nopeasti löytyi sitten semmoinen ihan perinteinenkin linkki. Eli jos ajatellaan sitä talonpoikasta vuoden kiertoa, niin satokausi vei kesällä tietysti ja viljelytyöt aika paljon ihmisten työaikaa, mutta sitten syksyllä, kun saatiin sato korjattua, niin oli myös aikaa sisällä tehdä enemmän käsitöitä ja pienempiä käsitöitä, joihin sitten villankehruu ja neulominenkin kuuluivat. Ja mistä näissä neuleissa mä lähdin suunnittelusta liikkeelle, niin siinä nousi esiin Suomen lammas ja lampaan niin tämä villan materiaalina. Et toki lammas on ehkä sillä tavalla, ja se pässin teurastus myös siihen vanhaan Kekriin kuulunut, että tietyllä tavalla on hyödynnetty sitä lihaa ja koko sitä eläintä niin siinä juhlan tiimellyksessä. Mutta jos ajatellaan sitten ihan talonpoikaista tekstiilituotantoa ja materiaaleja, niin hyvin pitkälle vielä 100 vuotta sitten oltiin omavaraisia esimerkiksi villan suhteen maaseudulla. Ja mä olen itse seurannut tätä niin suomenlampaan villan materiaalien käyttöä ja tietyllä tavalla havainnoinut sitä, että mikä oli aika ikävä asia, että lampaan villaa päätyi hyvin paljon poltettavaksi ihan sen takia, että ei ole resursseja ja taloudellisesti kannattavaa tuottaa sitä langaksi. Ja tämä oli yksi lähtökohta siihen, että lähdin suunnittelemaan näitä neuleita materiaali edellä. Eli en niinkään, että teen ensin vaikka kuviot ja sitten etsin sopivat langat, vaan niin, että lähdin katsomaan, minkälaista suomenlampaan villaa on saatavilla ja miten siitä materiaalista pystyisi lähtemään sitten tekemään tuotteita. Ja tosiaan nämä otsikot tästä villan hävittämisestä on ollut nyt aika tapetilla viimeisen 2 vuoden aikana, mutta tässä ollaan menossa ihan positiiviseen suuntaan, että on saanut aika paljon julkisuutta myös tämä villan polttaminen, ja esimerkiksi tänään kun olin Elävän perinnön käsityöringin kokouksessa aamulla, niin kuulin, että tämä korona-aika, jolloin on tämmöinen kotoilu ja käsityöt noussut taas uuteen kukoistukseen, niin esimerkiksi Hailuodon tikkuripaidan neulominen, joka on mennyt tämmöiseksi Zoom-yhteisölliseksi neulomiseksi, niin se on aiheuttanut niin ison neulepuumin, että Pirtin Kehräämöltä, joka oli yksi lankasponsori tässä
Kekrineule-projektissa, niin heiltä on jopa materiaalit tällä hetkellä loppunut. Et niin paljon tehdään nyt kuitenkin Suomen lampaan villastakin sitten käsitöitä. No, lähtökohtana oli sitten tämän materiaalin lisäksi ajatella sitä itse tuotetta, että minkälaisia tuotteita voitaisiin tehdä, että niillä tavoitettaisiin ja niiden valmistuksella tavoitettaisiin eri-ikäisiä ihmisiä ja eri-ikäisiä kohderyhmiä ja ehkä vähän niin kuin erityyppisiä tuotteitakin. Ja siitä syntyi sitten ajatus tästä kekrihepasta. Ja jos mietitään ihan sitä linkkiä siihen talonpoikaiskulttuuriin, niin hevonenhan on ollut tosi tärkeä talonpoikaiskulttuurin kotieläin. Et oikeastaan marginaalisesti voidaan ajatella, että Varsinais-Suomessa on ollut se vetohärkäalue, mutta muuten meidän maassa on sitten käytetty ennen traktoreiden voittokulkua ja muuten tämän teknologian voittokulkua niin hevosta maatalouden petoeläimenä ja maanmuokkauksen näiden aurojen vetäjänä. Ja sen lisäksi tietysti hevosella on ollut hyvin tärkeä rooli ihan liikkumisessa ja tavaroiden kuljetuksessa. Ja hevonenhan oli myös sillä tavalla tärkeä, että sitä kulttuurissa pidettiin yksilönä. Se voitiin ottaa kesällä myös tupaan sisään lämmittelemään ja hevoselle annettiin oma nimi, joka monesti sitten liittyi siihen väritykseen. Ja tästä tuli myös se ajatus sitten, että tämmöisille vähän pienemmille lapsille ja alakouluikäisille voisi tehdä suomenlampaan villasta tämmöisen oman kekrihepan, jonka voi sitten valita värityksen mukaan omanlaisekseen ja harjan väreillä ja sitten napeilla silmien värillä saada siitä sitten oman näköisen hepan ja miettiä sille myös sitten tämmöisen oman nimen. Ja jos ajatellaan vielä tuota Suomen lampaan villaa, niin tämä heppa on tehty semmoisesta tosi paksusta, aika raakamaisesta villasta, jota ei ole käsitelty paljon ja sillä on hyviä huovutusominaisuuksia. Eli se on helppo harjalla ihan harjata semmoiseksi pörröseksi ja semmoiseksi aika aidon eläimen näköiseksi. Ja tämä oli suunnattu tosiaan alakouluikäisille ja päiväkoti-ikäisille, mutta alakouluikäisille siinä näkökulmassa, että he pystyvät myös itse lähteä neulomaan tätä, että tämä on sen verran yksinkertainen tuote. No toinen tuote sitten lähti taas tästä kampavillasta, ja kampavilla on hyvin pehmeä villa. Voidaan ajatella, että se on ominaisuuksiltaan, menee oikeastaan laadullisesti merinovillan lähelle. Sitä ei ehkä niin paljon ajatella eikä tiedetä, mutta se on tosi pehmeätä ja laadultaan semmoista mukavaa, ei niinkään karkeata, miksi yleensä mielletään tämmöinen perinteinen villa. Ja syksyllähän on ennenkin metsästetty. Toki nykyään linnustetaan ja hirvestetään, mutta sillä on myös täydennetty talonpoikaisviljelyn niin kuin satokautta ja riistaruokaa on syöty paljon. Niin tästä lähti se idea tämmöisen hirvipipon neulomiseen. Ja se on tosiaan tehty tästä kampavillasta ja tässä on valittu tämmöinen punainen metsästykseen sopiva väri, joka veisi linkin myös sinne vanhaan erätalouteen ja sen täydentävään rooliin ihmisten elannossa. Mutta tästä mä olen sitten myös kirjoittanut noissa ohjeissa, että nykyään vielä ihmisille on hyvin tärkeää se luontokokemus, ekologisuus ja luonnon tämmöinen virkistyskäyttö. Että voisit ajatella, että myös löytyy langalle ihan harmaata väriä, valkoista väriä tai sitten tämmöistä metsänvihreitä, samaleenvihreitä tai ruskeata, joka sopii sitten taas hyvin luontotarkkailijalle, että hän voi maastoutua siellä vaikka lintuja havainnoidessaan. Että tästäkin voi sitten valita semmoisen, miten siihen haluaa paneutua tai minkälaisen tuotteen sopii kenellekin. No kolmas sitten ajatus, tämä tuote tuli sitten, tämä on tämmöistä karstavillaa, se on kampavillaa pikkasen karkeampaa, mutta kestää hyvin kulutusta ja sen takia mä lähdin lapaseen tekemään semmoista, että se ei huovu niin nopeasti kuin ehkä toi kampavilla.
Ja ennenhän pitsineuleita ei ole Suomessa tehty arkilapasiin, että noita tuommoisia pitsineulerannekkeita löytyy kyllä pyhälapasista, mutta ei niinkään arkikäytössä olevista lapasista. Mutta mä halusin tähän yhdistää sitä pitsiä ja sitten myös ajatusta siitä satokauden viljalyhteestä ja tästä lyhteen väristä, ja lähdin sitä kautta sitten rakentamaan tämmöistä lyhdelapasen mallia. Ja siinä tosiaan toi rannekkeen pitsineulemalli, niin se mukailee, tai siitä on tullut idea noista viljan jyvistä, ja sitten se kuvio, mikä on siinä kämmenessä, niin siinä oli sit lähdetty mukailemaan viljalyhdettä. Että sillä tavalla sekin linkittyy sitten vielä siihen sadonkorjuuseen ja kekriajan juhlaan. Ja tosiaan nämä kaikki ohjeet löytyvät tuolta Talonpoikaiskulttuurisäätiön Kekri-sivustolta www.kekri.fi, ja ne on siellä vapaasti ladattavissa ja myös jatkojulkaistavissa niillä ehdoilla, että toivotaan sitten, että jos jossain omissa kanavissa julkaistaan, niin mainitaan sitten Talonpoikaiskulttuurisäätiö ja mielellään sitten se logo siinä yhteydessä. Ja niitä saa sitten tarvittaessa, multa voi pyytää, tai sitten Maijalta tuolta Talonpoikaiskulttuurisäätiöstä. Mutta tämä oli nyt lyhkäisyydessään se tarina näihin neuleisiin ja idea ja miten ne sitten liittyvät Kekriin. Kiitokset. Suurkiitos Anna. Ja tosiaan jos on kommentteja tai kysymyksiä Annalle taikka laajemmin Kekriin liittyen, niin laittakaa ihmeessä niitä sitten tuonne chattiin. Tänne tulikin jo yksi kommentti, joka kertoo paljon tästä Kekrin ajoituksesta. Eli Kekri kysyy, onko villat kehrättynä, eli langat piti saada tehtyä iltojen valossa ennen kuin aika kävi lyhyeksi. Ja Kekrin aikahan alkaa siinä Mikkelin päivänä, eli syyskuun-lokakuun vaihteessa, ja loppuu sitten sinne pyhäinpäivän tienoille. Ja tämä on ollut sellainen kysymys, meiltä on usein kysytty sitä, että missä kohtaa sitä kekriä kuuluu viettää, niin sille löytyy kyllä kosolti aikaa tuosta syyskaudesta. Mutta suosittelen, kaikki kaivakaa puikot esille ja sitä Suomen lampaan villassa tehtyä lankaa ja toimeen vaan. Mennään eteenpäin meidän aiheissa. Mä antaisin seuraavaksi puheenvuoron Jari Vesaselle, joka on pitkään ollut Talonpoikaiskulttuurisäätiön hallituksessa ja vetänyt tällaista hanketta, joka on Talonpoikaiskulttuurisäätiön mitassa aika iso. Meillä on harvoin mahdollisuus tehdä mitään isoa, mutta nyt tällainen hanke, jossa on hyvin suurella todennäköisyydellä rakentumassa perinteiseen rakentamiseen kokonaan pohjautuva täysin uusi asuinalue Sipooseen. Jari on tätä hanketta erittäin ansiokkaasti edistänyt ja nyt Jari kertoo meille, että mistä tässä on kysymys. Kiitoksia Ilkka. Aihe on aika laaja ja sitä voi tarkastella monella tavalla ja käyttää paljonkin aikaa, ja tässä kokeillaan nyt tietyn tyyppistä lähestymistapaa aika tiukalla aikataululla sitten. Tuossa alaotsikkona on tällainen, että kuinka monistetaan Suomen parhaita asuinalueita, ja se saa selvityksensä, että miksi tällaista kysytään, niin aivan kohta. Eli jossain vaiheessa säätiö on miettinyt uusia hankkeita, ja minä olen ujottanut tällaisen sitten sinne sisään. Ja kun se on otettu sisään näin, niin oikeastaan ensimmäiseksi mietittiin, että no, jos säätiö tätä tekee, niin pitää olla joku laajempi yhteiskunnallinen merkitys siinä. Ja siihen laajempaan yhteiskunnalliseen merkitykseen sitten on lähdetty pureutumaan siitä, että ensiksi on mietitty, että no millaista on hyvä asuminen. Ja siihen on löydetty tietynlaisia ratkaisuja.
En nyt niitä tässä luettele, tuossa ne lukee ja jostain ne varmaan löytyy, jos on tarvis. Sitten on katsottu vähän laajemmin, että no minkälainen on sitten hyvä asuinalue. Ja siinä on pureuduttu tällaisen Hyvä asuminen 2010 kehitysohjelman mietintään, että miten tätä voi lähestyä. Tämä kehitysohjelma järjesti aikoinaan tällaisen Suomen paras asuinalue kilpailun, jonka sitten voitti Mustasaaren kunnassa Sulvan kylä, jossa aivan ytimessä on tällainen Stundars-alue, joka koostuu, tällä hetkellä siellä on reilusti yli 20 pihapiiriä, joissa kaikki rakennukset on siirrettyjä vanhoja hirsirakennuksia. Ja kun tämä nyt sitten valittiin Suomen parhaaksi asuinalueeksi, heräsi sitten kysymys, että no voisiko tätä nyt sitten monistaa. Ja sen eteen on tehty sitten töitä sen verran, että tänä vuonna on Sipoon kanssa allekirjoitettu yhteistyösopimus, että Sipoo kaavoittaa ja säätiö markkinoi ja edistää säätiön teettämän ideasuunnitelman pohjalta asuinaluetta. Ja tuossa kohta käyn läpi varsin nopeasti, että millainen tämä ideasuunnitelma sitten on ja miltä se saattaisi näyttää se asuinalue. Asemakaavan varsinainen laadinta alkaa ensi vuoden alussa ja jos kaikki menee hyvin, niin siellä on kunnallistekniikka valmiina ja rakentaminen voi alkaa 23, ehkä 24. Eli säätiö teetti kunnilla Lonkivilinnalla ideasuunnitelman, että tämä idea jotenkin konkretisoituisi erilaisille tahoille ja päättäjille. Se alue, josta nyt on kysymys, näkyy tuossa sinisellä nuolella. Linnuntietä Keravan keskustaan on 4 kilometriä. Ja tässä havainnekuva heti alkuun yläviistoon tietyllä tavalla, minkälaista siellä voisi olla. Tuossa ei nyt niin kuin puita hirveästi näy, ei se ehkä noin paljasta sitten lopullisesti ole, vaan ehkä jotain tällaista kyläraittimaista ilmettä, joka mielletään perinteiseksi. Toisenlaisia havainnekuvia samasta aiheesta. Ja Uudellamaalla on kovin monenlaista rakennuskantaa, niin kuin koko Suomessakin näin, niin voi olla myös ton näköistä mahdollisesti sitten, että vielähän ei niin kuin tiedetä, mitä sinne ihmiset olisivat siirtämässä. Seuraavat kuvat on tuosta alueesta 20 kilometrin säteellä kaikki. Kierrettiin katsomassa, että minkälaista rakennuskantaa täällä päin yleensä ottaen on. Ja tässä nyt on niin kuin lähestulkoon tällainen pohjalaistalo, kaksipuoninkinen, no kaksikerroksinen ehkä täällä päin sanotaan. Ja se on tässä Helsingin Pitäjän kirkonkylässä, josta nyt on vähän otettu sitten mallia, minkälainen se kylärakenne voisi tuossa asuinalueella olla. Mutta sitten on myös kovin monenlaista muuta rakennuskantaa, niin kuin tästä näkyy. Ja tässä nyt on sitten havainnekuvilla hahmoteltu, että minkälaista täältä tosiaan löytyy. Ja tämähän on nyt sitten tietynlainen haaste tällaisen niin kuin asuinalueen kannalta, että jos haluttaisiin jonkinlaista yhtenäistä linjaa, niin miten se sitten tehdään, koska jos viitataan pelkästään perinteiseen rakentamiseen, niin sitä on sitten kaiken näköistä. No, tämä haaste ja ongelmahan ratkaistaan sitten varsinaisessa asemakaavatyössä, joka on vasta alkamassa, joten niin kuin vielä ei ole valmista vastausta tähän. No tuossa on nyt ilmakuva ja karttapohja siitä alueesta, johon se nuoli siellä aikaisemmassa kartassa osoitti. Se on pintapuolisesti tutkittu, että mitkä alueet siellä sopisi rakentamiseen. Sitten on hieman hahmoteltu, että minkälaisia alueita siellä voisi olla hoitovastuulla. Ja tässä on nyt oikeastaan niin koko tämän idean yksi kantavista teemoista. Eli puhutaan pihapiireistä, joka tarkoittaa sitä, että asemakaavassa määrättäisiin rakentamaan 3 rakennusmassaa, jotka sijoitetaan tontin reunoille, jolloin siitä muodostuu tällainen pihapiiri tai jossain päin puhutaan susipihasta tai mikä sen missäkin päin sitten on. Ja se nyt poikkeaa hiukan tästä nykyismenosta, jossa tontin keskellä on 1 rakennus ja reunassa autotalli.
Tämä pihapiiri luo tietynlaisen tunnelman ja sitä tässä nyt oltaisiin hakemassa. Sitten ollaan hahmoteltu, miten sinne näitä tontteja voisi sijoitella, useita eri variaatioita. Tässä on ehkä ne mun suosikkini tästä, ja lopputulema on, että tuohon alueelle mahtuu 20-25 pihapiiriä. Kun tätä asiaa on lopattu Sipoon kunnan suuntaan, niin he ovat olleet kovin kiinnostuneita siitä, että no onko tälle markkinoita, ja me ollaan sitten tietynlaista koemarkkinointia tehty, ja eilen tarkistin, niin tähän mennessä mentiin rivillä 199, eli sen verran on nyt ihmiset aikojen kuluessa ilmoittaneet, että heitä kiinnostaisi tämän tyyppinen rakentaminen. Toki ei voida olettaa, että kun aikaa on kulunut jo useita vuosia ja rakentaminen alkaa mahdollisesti 3 vuoden, 4 vuoden kuluttua, että nämä samat ihmiset siellä sitten lopulta rakentaisi, mutta varmaankin kertoo jotain, että kiinnostusta on. 40 nimeä on tänä vuonna ilmoittautunut lokakuun alun jälkeen. Tässä nyt pikaisesti se, mitä mä ehkä halusin kertoa tässä tämän ajan puitteissa. Kiitos Jari. Tämä on tosiaan ollut mielenkiintoinen hanke Talonpoikaiskulttuurisäätiölle siitäkin, että tässä on tehty samalla sitten seurattu ja varmaan tullaan sitten, kun tämä etenee, niin jollain tavalla kartoittamaan, että mitä tapahtuu sellaisessa tilanteessa, kun pieni säätiö ehdottaa kunnalle, että tehtäisikö ihan jotain muuta kuin, että myytäisiin joku maapläntti rakennusliikkeelle, taikka sitten rakennettaisiin sinne rivi kahitiilitaloja ja oikeastaan se vastaus siihen kysymykseen, että mitä tapahtuu ja millä tahdilla, niin voi sanoa, että eteneminen on todella hidasta, mutta niin kuin Jari tuossa mainitsi, niin Sipoon kunta on kuitenkin ollut tästä hyvin kiinnostunut koko ajan, ja tätä kiinnostustakin on paljon, ja ollaan tosi optimistisia siitä, että tämmöinen alue todella jossain vaiheessa syntyy. Ja tosiaan, jos tämä jotenkin herätti teidän kiinnostusta, niin voitte olla suoraan yhteydessä Jariin, ja jos te haluatte tässä tilaisuudessa sitä kommentoida tai kysyä siitä jotain, niin laittakaa rohkeasti vaan kysymystä tulemaan. Meillä on kohta aikaa käydä siitä pikkasen keskustelua. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Yksihän säätiön tarkoitus on näiden kulttuurihankkeiden lisäksi niin osallistua myöskin jollain tavalla julkiseen keskusteluun. Ja säätiön resurssit tähän on suhteellisen pienet, mutta nyt tämä uusi teknologia on tarjonnut meille ihan uusia mahdollisuuksia, eli säätiöhän on läsnä aika laajasti sosiaalisissa medioissa ja kertoo siellä toiminnastaan, mutta viimeisen lisäys tähän meidän toimintaan verkossa niin on ollut podcast-sarja, joka kulkee nimellä Talonpoikaisjärjellä. Ja tätä sarjaa ovat tehneet meidän hallituksen jäsenet Pia Olsson ja Juha Kuisma, ja tätä on tehty nyt 2 kautta, ja tämä jälkimmäinen kausi on kulkenut nimellä Selviytymisen taito, ja mä pyytäisin nyt Juhaa ja Piaa kertomaan vähän näistä podcasteista, että mistä niissä on ollut kysymys ja millaista niitä on ollut tehdä ja niin poispäin. Olkaa hyvät. Kiitoksia. Terveiset täältä Pirkanmaalta, Lempäälän Lastusten kylästä sademyrskyn keskeltä. Meillä on semmoinen suunnitelma, että mä hiukan käsittelen tätä Talonpoikaisjärjen ideaa, sitten Pia palaa näihin podcasteihin ja sitten lopuksi vielä koitetaan yllyttää kuulijoita ideoihin uusia teemoja näihin podcasteihin. Mutta tosiaan kaikki tämä kulkee Talonpoikaisjärjellä otsikon alla, ja tietysti jokainen arvaa, että
tämä nimi liittyy suoraan tähän Talonpoikaiskulttuurisäätiön nimeen. Mutta tietenkin me käsitämme, että tätä pääotsikolla on joku syvempikin sisältö. Talonpoikaisjärki itsessään on ihan erityinen määrätynlainen järjen laji. Jos ajetaan ruotsin kieltä, niin sieltä löytyy tämä Bondevernunft, sananmukaisesti talonpoikaisjärki. Englannin kielessä on common sense, terve järki. Voidaan puhua arkijärjestä, yleisestä ymmärryksestä. Juristit puhuu yleisestä elämänkokemuksesta, jonka valossa asioita punnitaan. Ja puhuvatko jotkut kaupunkijärjestä tarkoittaen sillä ihan samaa kuin talonpoikaisjärki. Mutta se, millä me nyt tätä on ikään kuin tätä sanaa käytetty tai tunnistettu siinä arvoja on seuraavanlaisia. Ensimmäiseksi talonpoikaisjärki on kokonaisuuden tajua. Se on siis maasta taivaaseen ulottuva 360 asteen käsitys siitä, mikä vaikuttaa mihinkin ja mikä on, jos jotain tehdään, niin mikä on tekemisen lopputulos. Se on siis jonkinlaista kätevyyttä, käsien kätevyyttä ja järjen kätevyyttä. Minusta hieno esimerkki on ruotsalainen nuori talonpoika Jon Eriksson, joka muutti Amerikkaan ja rakensi siellä, taikka suunnitteli maailman ensimmäisen sukellusveneen jollain tavalla talonpoikaisjärkeen perustuen. Toisena seikkana on se, että kyseessä on hiljaiseen tietoon perustuva järki. Siis nämä havainnot, tämän järjen oivallukset on pitkälti tekemiseen perustuvia havaintoja, on itse toiminnasta seuraavia kokemuksia, ja näitä välitetään ei niin kuin kaupallisesti eikä virallisen opetusjärjestelmän kautta, vaan ne välittyy aika pitkälle lähipiirin, talossa elämiseen, suvun ja kylän kautta. Vaarit ja mummut on varmaan tärkeimpiä hiljaisen tiedon välittäjiä. Kolmas seikka on nimenomaan tähän talonpojan ammattiinkin liittyvä. Tämä talonpoikaisjärki on elollisten olioiden kasvuun ja hoitamiseen liittyvä ja aika utelias järki. Siinä on tämmöistä huolehtimisen ja huolenpidon sävyä, sillä biologiset prosessit ovat maapallon liikkeestä johtuen toistuvia ja näihin täytyy aina vuodesta toiseen palata. Neljäs piirre tässä talonpoikaisjärjessä on, että se on hitaasti kiiruhtamisen periaate. Muusikkojen kielellä festina lente. Kiiruhda hitaasti, maltilla ja harkiten hyvä tulee. Kaikki tulee kuitenkin aikanaan kunnolla tehdyksi. Voidaan varmaan sanoa, että Lapin olosuhteissa tämä puoli talonpoikaisjärjestä on vielä niin kuin parhaimmillaan esillä, mutta kyllä se liittyy maaseutuelämään yleisestikin. Viidennen ominaisuuden mä löysin siitä, että, ja se tulee tähän korona-aikaan liittyen nyt aika selkeästi esille, tähän talonpoikaisjärjen niin kuin oletuksiin siitä, mitä toimitaan, missä ympäristössä toimitaan, kuuluu tämmöinen epävarmuus, riskien harkinta, tunnistaminen. Siis se ajatus, että maailmaa ei voi kontrolloida eikä hallita, vaan ihminen elää pysyvästi epävarmuuden keskellä. Tautoja tulee, tautoja menee, vuodet vaihtelevat ja niin edelleen. Täytyy olla tämän tyyppistä kärsivällisyyttä. Ja epävarmuutta ei voi millään tavalla poistaa. Yhteiskuntasysteemi, joka pyrkii poistamaan epävarmuuden, niin johtaa automaattisesti totalitarismiin. Ja viimeisenä johdatuksena tähän aihepiiriin menisin filosofian puolelle. Ja olen itse taipuvainen ajattelemaan, enkä luultavasti ole ainoa, että talonpoikaisjärki on niin kuin tieteen kielellä fenomenologiaa. Siis sitä, että me tarkastellaan esiin tulevia ilmiöitä ilman teoriakehikkoja, ihan sanotaanko hienosti niiden puhtaassa olemisessa. Ja tästä seuraa sitten mahdollisuus uusiin oivalluksiin ja siihen kokonaisuuden tajuun ja ennen kaikkea pragmaattisuuteen. Talonpoika
oikeastaan sille riittää se, että se saa jonkun jutun toimimaan, tai me tiedämme, että joku juttu toimii, mutta vaikka emme tiedä selitystä sille, miksi tämä juttu toimii. Tämmöisiä piirteitä on Talonpoikaisjärjessä, ja nyt mä annan Piialle sitten seuraavaksi puheenvuoron. Nyt on sellainen tilanne, että mä sain Piialta viestiä, että hän joutui myrskyn uhriksi ja akku on lopussa. Joten jos mä näytän nämä slaidit, mitä Pia on meille lähettänyt tänne, niin voit Juha sitten täydentää näitä asioita. Jos mä sen verran sanon tähän väliin, että nyt äänessä on siis Talonpoikaiskulttuurisäätiön asiamies Maija Mäki. Joo, kyllä vaan. Eli ei ole varsinaisesti nyt omat slaidit, vaan korvaan Pian esitystä. Eli tosiaan tuolta löytyy tämän Talonpoikaisjärjellä podcastin omat Facebook-sivut, eli niitä kannattaa käydä tykkäämässä, jos Facebookiin on liittynyt, koska sitä kautta saa sitten nopeiten ja parhaiten sen tiedon näistä uusista jaksoista. Eli se on semmoinen ensimmäinen paikka, mihin me aina tuodaan se tieto siitä, että ollaan saatu uusi jakso tehtyä. Ja tosiaan meillä on tämmöinen niin kuin tunnuslause sille, että millä tavalla tätä podcastia tehdään. Eli puhutaan siitä, että Talonpoikaisjärjellä ei ole valtavirtaa eikä vastavirtaa, vaan lähde. Eli pyritään niin kuin herättämään keskustelua ja tuomaan uusia ajatuksia ja jotenkin niin kuin ehkä myös kysymään asioita jotenkin toisin. Ja tosiaan ei tarvita mitään kovin ihmeellistä tekniikkaa, että semmoinen nettiyhteys, joka toimii ja näitä lähetyksiä voi kuunnella sitten omien laitteiden kautta periaatteessa milloin ja missä tahansa. Eli siinä mielessä hyvin semmoinen joustava tekniikka tässä on käytössä. Meillä on nyt ollut 2 kautta tätä podcastia. Ensimmäinen vuosi oli ehkä semmoinen kokeilujen vuosi, että kokeiltiin vähän kaikenlaista ja katsottiin, että mitkä teemat jotenkin vetoaa ihmisiin, että millä saadaan kuulijoita. Ja näistä ehkä voisi sanoa, että tähän mennessä varmaan semmoinen suosituin on ollut tämä nimen logiikka, jossa puhuttiin nimistöstä ja niiden historiasta. Se on saanut tosi hyvin kuulijoita. Ja tänä vuonna tosiaan sitten on ollut tämä selviytymisen taidot, josta nyt sitten on 5 jaksoa tullut ulos ja sitten vielä 6 on tulossa. Ja tarkoitus on tosiaan jatkaa myös sit eteenpäin. Se, mikä näissä podcasteissa on kätevää, niin on se, että nämä eri tuotantokaudet on niin kuin jatkuvasti kuunneltavissa. Eli sinne alkaa vähitellen meille sitten kertyä semmoista arkistoa ja voi aina palata näihin vanhoihinkin jaksoihin ja mennä kuuntelemaan uudestaan, jos sieltä löytyy semmoista kiinnostavaa itselle kuunneltavaa. Ja tästä löytyy sitten vielä suorat linkit siihen, että mistä nämä meidän niin kuin podcastit löytyy. Eli tämä SoundCloud on se peruspaikka, minne me ladataan nämä jokainen jakso. Ja sitten tämä myös löytyy Applen podcast-sovelluksesta. Eli ne on ne suunnat, mistä kannattaa lähteä tätä podcastia etsimään. Mutta tosiaan me tiedotetaan näistä sitten aina myös meidän omilla kotisivuilla ja sitten Facebookin kautta myös. Eli jos vain jotakin tiedotusvälinettä seuraa, niin pitäisi sitten tulla selville se, että mistä näitä uusia jaksoja löytää. Ja varmaan nyt sitten takaisin Juhalle puheenvuoro. No niin, kiitos. Tosiaan tämän vuoden puolella tulee itse taiteesta jakso ja katsotaan tuleeko muuta. Ja nyt sitten yllytämme säätiön puolesta niin kuin kaikkia kuulijoita ja kuulijoiden kavereita laittamaan ideoita siitä, minkälaisia teemoja toivottaisiin. Me yleensä sitten kyllä löydämme sopivia henkilöitä keskustelemaan siitä ihan, uskallan sanoa kaikki haastateltavat on lajissaan ollut ihan maan parhaimmistoa. Halutaanko tietoa ilmastonmuutoksesta, taudeista nyt tai historiallisesti? Halutaanko tietoa metsästä, metsän käytöstä, metsään liittyvistä myyteistä, hiilipolitiikasta, ylisukupolvisuudesta, biodiversiteetistä, uustalonpoikaisuudesta, mistä tahansa, mikä tulee mieleen, että tässä asiassa voisi olla jotain Talonpoikaisjärjen näkökulmasta kiinnostavaa löydettävää. Ja nämä viestit voi laittaa tosiaan, jos ei muuta, niin helpoin on laittaa Maijalle, eli menee tuonne säätiön nettisivuille sivustolle ja sieltä Maija Mäelle sitten viestiä. Mennään eteenpäin.
Kiitoksia Juha ja kiitos Maija. Eli täällä tuli jo ensimmäinen toive teemaksi, joka on radikaali maaseutu ja vastakaupungistuminen. Näitä saa laittaa lisää näitä ideoita ja suosittelen kaikille, jotka näitä ei ole vielä kuunnellut, niin kännykkä käteen ja luurit korvaan, että ne puolustaa hyvin paikkaansa podcastien joukossa ja on laadukkaita, ja kun kuuntelette, niin tykätkää niistä vielä, koska se tarkoittaa sitä, että useampi ihminen silloin löytää ne. Mutta mennään viimeiseen näistä viidestä esityksestä, jota meillä tässä on talonpoikaiskulttuurin ja säätiön toiminnan ajankohtaisten asioiden ympärillä, ja mennään talonpoikaisen kulttuurin ja tieteen rajapintaan, eli talonpoikaiskulttuurin ja tieteen välinen vuoropuhelu on aivan säätiön perustajista lähtien ollut osa tämän säätiön DNAta, ja viimeisten vuosien aikana niin me ollaan tätä traditiota pidetty yllä muun muassa sillä tavalla, että meillä on vuosittainen opinnäytekilpailu, jossa näin laveasti säätiön toimialaan kuuluvia opinnäytetöitä on osallistunut tähän kilpailuun, ja meillä on ollut yleensä aina paras mahdollinen ihminen vähän tällaiseen Finlandia-palkintotyyliin diktaattorina päättämässä sitten, että mitkä näistä opinnäytetöistä, jotka on osallistunut tähän, on olleet parhaita. Ja tänä vuonna tämä on myöskin ratkennut tämä opinnäytekilpailu, ja jos meidän tämän vuoden tuomari, säätiön jäsen Kati Mikkola on langoilla, niin mä luovuttaisin oikeastaan tästä eteenpäin sitten puheenvuoron Katille. Kiitoksia. Langoilla ollaan, ja kuittaan vielä, että kuuluuko ääni ja näkyykö kuva? Kyllä. Joo, hienoa. Eli tosiaan mulla oli tänä vuonna suuri kunnia toimia tämän opinnäytetyö palkinnon valitsijana, ja taso oli oikein hyvä, ja oikeastaan kaikki palkittaviksi ehdotetut työt olivat erittäin ansiokkaita. Ja seuraavassa tulee nyt sitten palkinnon saajan ja kunniamaininnan saajien julkistukset perusteluineen. Eli voittajaksi olen valinnut Juha Nissisen diplomityön Muistojen huone, siunauskappeli Oulunjoen hautausmaalle. Kyseessä on Oulun yliopiston arkkitehtuurin koulutusohjelmaan tehty lopputyö, jonka aiheena on uskonnollisesti ja katsomuksellisesti erilaisia ryhmiä palvelevan siunauskappelin suunnittelu tuonne Oulunjoen hautausmaalle ja siihen miljööseen. Ja tämän kappelisuunnitelman lisäksi työssä esitetään myös laajempi hautausmaasuunnitelma, joka sisältää nykyisen hautausmaan laajennusosan suunnitelman. Voisi sanoa, että tämmöisessä niin kuin kulttuurisesti ja katsomuksellisesti moninaistuvassa Suomessa niin työn aihe on erittäin ajankohtainen, ja sanoisin myös, että myöskin kunnianhimoinen. Työ koostuu laajasta kirjallisesta osuudesta, suunnitteluosasta ja liitteistä, jotka sisältää myös muun muassa varsin laajan katsauksen siunauskappeleiden, hautausmaiden ja erilaisten hautaustapojen kehityksestä ja historiasta. Nissisen työ on näkökulmiltaan runsas ja tyyliltään pohdiskeleva. Analyyttisen otteen lisäksi se sisältää myös tekijän omia vaikutelmia, ajatuksia ja tunteita, jotka on varsin elegantisti kirjoitettu sisään tähän kokonaisuuteen. Työ havainnollistaa, miten konkreettisen rakennuksen, siunauskappelin suunnittelu voi olla syvällisesti historiatietoista, katsomustietoista ja kulttuuritietoista. Työssä on selvitetty perusteellisesti Oulunjoen kulttuurimaiseman sekä aineellisen ja aineettoman kansanperinteen ja kristillisen perinteen kerroksia sekä yhteiskunnallisen muutoksen teemoja, erityisesti kulttuurisen ja katsomuksellisen moninaistumisen osalta. Työ tuo esiin kulttuurisen jatkumon ymmärtämisen tärkeyden, kun suunnittelun kohteena on tämmöinen hyvin vahvoilla merkityksillä latautunut kohde. Nissisen hahmotteleva agraarinen metsähautausmaa ja sen yhteydessä sijaitseva siunauskappeli on kokonaisuus, jossa tavoitellaan toisaalta ikiaikaiselta tuntuvaa
toisaalta myös uudenlaista tilaa, joka mahdollistaa sekä perinteisiä että uusia muistamisen tapoja. Nissinen analysoi työssään mielestäni erittäin kiinnostavasti arkkitehtuurin merkitystä ja mahdollisuuksia myös surutyössä ja päätyy suunnittelemaan siunauskappelin, joka on muistojen huone, eräänlainen muistamisen työkalu tai tämmöinen niin kuin muistamisen abstraktio. Taustalla on ajatus siitä, että suru on hautajaisissa yhteinen nimittäjä uskonnosta tai katsomuksesta riippumatta. Tässä suunnittelutyössä on erityisesti otettu huomioon evankelis-luterilaiset, islamilaiset ja uskonnottomat hautajaiset. Ja Nissinen pohtii myös kiinnostavasti sitä, että missä määrin arkkitehtuuri, esimerkiksi tietyt muodot, symbolit tai vaikkapa kellotorni on uskonnollisia luonteeltaan. Ja lopulta hän päätyy ratkaisemaan tämän eri uskontojen ja katsomusten vaatimukset suunnitelmassaan siten, että näissä siunauskappelin sisätiloissa olevat symbolit ovat siirrettäviä. Eli tila voidaan ikään kuin pukea tai riisua aina tarpeen mukaan. Suunnitelmassa yhdistyy luontevasti siunauskappelin 2 funktiota. Sen tulee palvella ihmisiä sekä toiminnallisesti että henkisesti. Sanoisin, että Nissisen työ on kokonaisuutena syvällinen ja moniulotteinen ja myös rohkeasti erilaisia lähestymistapoja yhdistävä. Eli onnittelut hienosta työstä ja myöskin palkinnosta Juhalle. Ja ennen kuin päästän Juhan ääneen, niin kerron vielä näistä 2 kunniamaininnan saajasta. Eli olen päättänyt antaa myös 2 samanarvoista kunniamainintaa, joista toinen menee Linda Peuraharjulle diplomityöstä kotimaasta, maa-ainesrakentamisen mahdollisuudet kestävän kehityksen mukaisessa asuinrakentamisessa. Tämä työ on tehty Aalto-yliopiston arkkitehtuurin laitokselle ja sen kirjallisessa osassa tarkastellaan itse asiassa jo vuosituhansia käytössä olleen maa-ainesrakentamisen historiaa ja kehitystä ja myös hyvin tarkoin materiaalin fysikaalisia ominaisuuksia sekä maa-ainekseen perustuvaan massiivirakentamiseen liittyviä haasteita ja myöskin hyötyjä ja tulevaisuuden näkymiä. Ja tässä työn suunnitteluosassa puolestaan esitetään suunnitelma massiivirakenteisesta 4 asunnon asuinrakennuskokonaisuudesta, joka on sijoitettu urbaaniin miljööseen, nimittäin Helsingin Vallilassa sijaitsevalle tontille. Tässä työssään Peuraharju analysoi tosi kiinnostavalla tavalla maa-ainesrakentamisen mahdollisuuksia nimenomaan niin kuin kestävää kehitystä tukevana rakennustapana, joka on tämän päivän teemojen kannalta myös tärkeä. Ja hän esittää, että erityisesti tämmöinen lujittamattoman maa-aineksen käyttäminen olisi asia, jota Suomessa olisi hyvä edistää. Tämä edistäminen voisi oikeastaan tapahtua paitsi kehittämällä maa-ainesrakentamiseen liittyvää tekniikkaa ja osaamista, myös kehittämällä siihen liittyviä määräyksiä ja standardeja. Peuraharjun mukaan maa-ainesrakentamisen mahdollisuudet ja haasteet ovat yhtä aikaa sen perinteisyydessä ja yksinkertaisuudessa. Kokonaisuudessaan työ avaa realistisen ja punnitun vision tulevaisuudesta, jossa savi voi tietyin ehdoin olla vakavasti otettava massiivirakentamisen materiaali. Ja sitten vielä tämä toinen kunniamaininta. Sen saa Saara Pouru ProGradu-tutkielmastaan Pohjanmaan puukot ja Lapin kotaraanut, matkamuistoesineet ja keskustelu maakuvasta Suomessa vuosina 1930–1945. Tämä työ on tehty Helsingin yliopiston yleisen historian oppiaineeseen ja sen keskeisin lähde on Suomen Matkat ry:n koolle kutsumana toimineen matkamuistoesinetoimikunnan mietintö nimeltä Suomalaiset matkamuistoesineet. Työssä luodaan katsaus suomalaisen maa- ja matkailupropagandan historiaan ja analysoidaan huolellisesti sitä, millaisia mielikuvia Suomesta matkamuistoesineillä haluttiin, varsinkin ennen toista maailmansotaa, rakentaa. Laadukkaan matkamuistoesineen keskeisinä piirteinä pidettiin aitoutta, kansanomaisuutta ja paikallissävyisyyttä, jotka yhdessä ikään kuin tukivat mielikuvaa Suomesta sivistyskansana. Työ nostaa esiin erityisesti maaseudulla kotioloissa käsityönä valmistettujen kotiteollisuustuotteiden merkityksen tällaisen halutunlaisen maakuvan rakentajana. Ja samalla se tuo itse asiassa hyvin kiinnostavasti esiin myös tämmöisen niin kuin jännitteen kotiteollisuuden ja taideteollisuuden ja sitten taas maaseudun ja kaupungin suhteen koko tässä ikään kuin maakuvan rakentamiseen liittyvässä keskustelussa.
Pouru jäsentää tässä työssään matkamuistoesineistön kehittämisen 30-luvulla osaksi jo 1800-luvulla alkanutta suomalaisten symbolien luomisen jatkumoa. Ja tämän jatkumon rakentaminen oikeastaan saa lukijan pohtimaan myös nykyisiä suomalaisuuden symboleja ja suomalaisuuden artefakteja ja niiden suhdetta oman aikamme korostamiin arvoihin ja ihanteisiin. Eli tällaisin perusteluin lämpimät onnittelut hienoista töistä kaikille palkituille. Suurkiitos Kati tuomaroinnista ja erinomaisen perehtyneestä ja asiantuntevasta esittelystä kaikin puolin. Ja nyt me ollaan varattu opinnäytetyökilpailun voittajalle Juha Nissiselle hetki aikaa esitellä tätä omaa työtään. Ole hyvä, Juha. Joo, kiitoksia tosi paljon tästä kunniasta ja huomio-osoituksesta. Ja aika nyt on aika tiukalla, niin en ehkä käy sitä koko esitystä, minkä olin tehnyt, vaan mun mielestä Kati kiteytti aika hyvin nämä keskeiset teemat, mitä tässä työssä oli. Ja sitten uskoisin, että linkki tähän työhön tulee Talonpoikaiskulttuurisäätiön nettisivuilla, josta voi sitten tutustua tarkemmin tähän työhön. Niin hetki pieni, niin avaan esityksen. Näkyykö nyt? Näkyy. Joo, eli kelataan nyt ehkä läpi. Tämä olisi ollut tai oli vähän ristiriitaisesti. Olin varautunut noin 10-15 minuutin esitykseen. Sitten tosiaan työ koostuu analyysistä ja hautausmaasuunnitelmasta ja siunauskappelisuunnitelmasta sekä sitten tästä laajemmasta taustoittavasta asioista, jossa käydään hautausmaiden ja siunauskappeleiden historiaa ja typologista kehittymistä. Sitten tämä kuva on itse hautausmaalta, siellä on voimalinjoja ja se hautausmaa sijaitsee Oulussa, Oulujoen hautausmaalla. Ja Oulujoen hautausmaa on noin 5 kilometrin päässä niin Oulun keskustasta. Ja se on maisemallisesti ja kulttuurillisesti hyvin omaleimainen ja arvokas paikka. Ja sitten tässä kuvassa näkyy tuolla tuommoinen torni, niin se on Oulujoen kirkon torni, joka luo vahvan leiman sille ympäristölle. Ja tässä näkyy, että Oulun keskusta sijaitsee täällä ja sitten Oulujoen hautausmaa täällä. Että ei ole pitkä matka, mutta tuossa Oulujoen varressa sijaitsee. Tässä lisäkuvia alueelta. Tämä on, kun lähestytään hautausmaa-aluetta. Sitten siinä lähestyessä toi vesi ja lukuisat sillat on vahvasti läsnä. Sekä pellot, jotka on ollut vahvasti tässä tämän alueen hengessä mukana, että on ollut tosi peltovaltainen ja sitten toi koko Oulujoen varsi on ollut täynnä peltoja ja nykyisen vähenemässä määrin johtuen rakentamisesta ja kaupungin tiivistymisestä. Ja sitten tässä näkyy graafi tästä alueesta ja itse hautausmaasta. Tässä Oulujoen kirkko sijoittuu tuohon ja pappila tänne. Tässä on maisemallisesti arvokkaat pappilan pellot, jotka on tarkoitus säästää. Ja sitten tässä on nykyinen Oulujoen hautausmaa ja sitten on esitetty myös tämä laajennusosa. Eli nykyisin on vielä aika pienessä muodossa, mutta tulevaisuudessa tulee noin 20 hehtaarin kokoiseksi, eli merkittäväksi hautausmaaksi Oulussa. Ja myös toi hautaukset tulee keskittymään tulevaisuudessa enemmän Oulujoen hautausmaalle, kun Oulun päähautausmaa, Intian hautausmaa täyttyy. Ja rakennukset kulttuurimaisemassa. Tässä näkyy etualalla Oulujoen pappila ja sitten tuolla taustalla tämä
Oulujen kirkko, joka on suunnitellut Viktor Suksdorf, läänin arkkitehti. Ja tässä on muutama kuva lisää kirkosta. Tämmöinen Jugend kautta kansallisromanttinen lähestymistapa on ollut Viktor Suksdorfilla ja Hirsi on vahvasti läsnä. Sitten mitä muuta hautausmaan ympäristössä on, niin on sankarihautausalue, Oulujen koulu ja Oulujen vappila. Sitten tässä on kuvia itse hautausmaan alueelta. Tässä on hautausmaan vanha osa, jossa näkyy tuommoinen hierarkinen hautaussysteemi ja hautakivien suorat linjat. Alueella sijaitsee myös ortodoksinen perinnekalmisto ja sitten uudisosalta kuvia Timo Takalan suunnittelulta Vuone-hautausmaalta, jossa alue on jaettu tuommoisiin kiviaitojen jakamiin huoneisiin. Ja Oulujen hautausmaalla sijaitsee myös Oulun tunnukseton hauta-alue, joka oli yksi syy, miksi valitsin Siunauskappelin sijoituspaikaksi tämän Oulujen hautausmaan. Tässä on, kun aloitin suunnittelun, niin minkälainen oli tämä yleissuunnitelma vuodelta 1996. Ja tässä näkyy, että tätä hautausmaan laajennusosaa ei ollut hirveän tarkasti vielä suunniteltu. Ja kappelirakennus on sijoitettu tähän koulun lähelle. Kun saavutan täältä Oulun keskustasta, niin siitä olisi tullut tämä ensimmäinen rakennelma, joka näkyy. Ja sitten hautausmaa halkoo 3 osan voimalinjat, ja nämä oli yksi suunnittelua, sanotaanko rajoittava tekijä, mutta myös semmoinen, että niihin piti ottaa kantaa, että mitä niille tehdään. Ja tässä näkyy kuvia, että miten alue on kehittynyt, tätä Oulujen varsi, ja kuinka pellot on vuosien varrella vähentynyt. Ja sitten itse hautausmaan suunnitelma. Joo, lähdin tosiaan etsimään uutta sijoituspaikkaa tälle Siunauskappelille, koska mielestäni se kaavassa määritelty paikka tässä koulun lähellä, niin se ei ollut tälle alueelle luonteenomainen, ja sitten se olisi vienyt siltä Oulujen kirkolta sen merkittävyyttä, sillä sitten tuosta Siunauskappelista olisi tullut ensimmäinen rakennus, joka näkyy, kun saavutaan tätä vanhaa reitistöä pitkin. Mutta tosiaan, koska alue laajenee tulevaisuudessa näin isoksi, niin siinä ongelmaksi myös olisi ollut, jos Siunauskappeli on täällä, että matkat tänne hautausmaan toisen päähän kasvavat valtavasti. Ja lähdin tosiaan etsimään kappelille sijoituspaikkaa täältä keskeltä hautausmaalta. Ja tässä näkyy tilanne, kun saavutaan sieltä vanhalta saapumissuunnalta, ja se uusi Siunauskappeli olisi kaavan mukaan tullut tähän, johon en sitten halunnut sitä sijoittaa, vaan etsin vaihtoehtoisen sijoituspaikan. Tässä näkyy muutama graafi siitä hautausmaan koosta ja matkoista, mitä se olisi tarkoittanut. Ja sitten mitä tarkoittaa uudessa sijainnissaan. No en ehkä tämä enempää käy sitä hautausmaasuunnitelmaa. No sitten itse Siunauskappelisuunnitelma. Niin tässä näkyy, kun saavutaan hautausmaalle, niin siellä näkyy tämmöinen kolmiosainen pitkäomainen massa, joka luo vähän taustaa tuolle mäntymetsälle, ja sitten siinä on semmoista dimensioita, että se tavallaan ei ehkä tai näyttäydy semmoisena niin objektimaisena, kun sitä tarkastellaan läheltä. Tässä on Siunauskappelin pohjapiirustus, ja tässä on ratkaistu kaksisalinen kappelirakennus. Tämän kappelin toimintaan voi tarkemmin tutustua itse tekstiä lukemalla.
Sitten muutamia julkisivukuvia, joista näkyy rytmiä, eli siinä on tuommoisia katseen vangitsevia kattomuotoja, tai taiteisia kattomuotoja, ja sitten tämmöinen matala jalustaosa, joka sekä avautuu ympäristöön että tavallaan sulkeutuu varjoisuudella. Et siinä on vähän kaksi puolta, että katsotaanko tilaa ulkoa vai sisältäpäin. Tässä näkyy kuva, kun saavutaan siunas kappelin aukiolle ja sitten astutaan aulaan. Tässä näkyy vähän leikkauksia, mitä aulassa oleminen voisi, miltä se voisi tuntua. Sitten tässä näkyy kuva, kun lähdetään siirtymään kappelisalia kohti. Että tässä mä olin hakenut semmoista toiminnallisuutta, että paineen näitä huoneista voidaan arkkua seuraamalla sitten liittyä semmoiseksi hautajaisatueeksi, joka siirtyy yhdessä kappelisaleihin vainajan kanssa. Ja tässä on kuva suuremmasta kappelisalista. Tähän on haettu hieman mystistä tunnelmaa ja tilaa avautuvuutta ja sulkeutuvuutta voidaan jakaa siirtoseinillä. Ja sitten tästä näkee leikkauksia kappelisalista. Ja tämä on pienempi kappelisali, jossa on haettu korkeutta, ja tässä näkyy myös kappelin sisällä vallitseva horisontaalisen ja vertikaalisen tämmöinen vaihtelu. Sitten näkymä, kun pienemmästä kappelisalista lähdetään kohti hautausmaata saattamaan vainoja. Ja sitten tässä on aksometrinen kuva kappelin toiminnasta sekä liikennevirroista. Ja vielä näkymä ulkoapäin kohti tätä suurempaa kappelisalia. Kiitos. Kiitos Juha. Kaikin puolin vaikuttava työ ja sydämelliset onnittelut koko säätiön puolesta ja parasta menestystä jatkossa. Kiitos paljon. Ja nyt sitten edetään tuohon kohtaan keskusteluun. Me ollaan pikkasen jäljessä aikataulusta, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö voitaisiin pitää ihan lyhyesti muutama puheenvuoro. Täällä on tullut chattiin Antti Luomalalta tullut Sipoon suunnitelmasta kommentti, että pienimuotoinen ruoantuotanto olisi tärkeää ottaa mukaan suunnitelmaan. Jari, onko sinulla mahdollista kommentoida, että onko tätä mietitty jossain vaiheessa? No ne tontit itsessään nyt on melko suuria, että saa kotitarve kasvimaa siihen mahtuu. Sitten se on maatalousaluetta, että onhan siinä ajateltu tällaista tavallaan vuokraviljelmävaihtoehtoa, ehkä jopa tällaisella palvelumallilla, että siinä on viljelijä, joka viljelee ja asukkaat ostaa siitä tietyn osan siitä sadosta tai jotain tällaista. Että. Joo, kiitos Jari. Näin mäkin on muistaakseni luonnossuunnitelmassa hahmotettiin myöskin perinnebiotooppien hoitoalueita jossain määrin, jossa sitten olisi myöskin ollut mahdollista laiduntaa, eli tätä on jollain tavalla pohdittu. Mutta kaikki tällaiset ideat, niin ne on oikein lämpimästi tervetulleita. Onko muita puheenvuoropyyntöjä, kommentteja? Jos ei ole, niin sitten edetään tämän tilaisuuden vaiheeseen 3, joka on sitten Talonpoikaiskulttuurisäätiön jäsenistön vuosikokous. Ja